Terve! Minä olen Marjo Lahdenmäki-Ikonen Avaimelta ja tervetuloa tänne Suvelaan Kirttiharjun korkeammalle kohdalle. Me ollaan tässä kaikkien palveluiden lähellä ja luontokin on tässä ihan vieressä. Mennään katsomaan. Tule! Espoon Kirstinmäessä sijaitsee Avaimen asumisoikeuskoteja rauhallisella, mutta keskeisellä sijainnilla päättyvän tien päässä. Tämä kohde on rakennettu vuonna 2001. Asuntoja on 29 kappaletta 4 kerroksessa. Yhtiössä on autohalli ja hyvin autopaikkoja tarjolla. Jokaisessa asunnossa on Telian nettiyhteys valmiina. Näissä pohjaratkaisuiltaan toimivissa ja avarissa asunnoissa on runsaasti säilytystilaa. Jokaiseen asuntoon kuuluu myös parveke. Tilavat olohuoneet kutsuvat sisustamaan mielesi ja tyylisi mukaan. Useissa asunnoissa on pintamateriaalit, kuten lattiat, uusittu. Nyt me ollaan täällä Suvelassa Kirstinmäessä 4. kerroksen kulmahuoneistossa keittiössä ja aivan mahtavat näkymät ulos. Kyllä tässä kelpaa aamukahvit nauttia. Espoon keskus on hyvin varusteltu erilaisilla kaupallisilla palveluilla, sillä siitä pitää huolen 2 ostoskeskusta Espoon Tori ja Entresse. Lisäksi alueelta löytyy kirjasto ja kaikki muut tarvittavat palvelut. Espoon keskuksen juna-asemalta pääsee 20 minuutissa Helsingin keskustaan. Suvelassa erityisesti luonto on lähellä. Espoon keskuspuiston pururadat ja hiihtoladut kutsuvat harrastamaan. Espoon keskuksessa liikuntaa voi harrastaa sisä- ja ulkohalleissa, jotka löytyvät Espoon keskuksen juna-aseman läheltä. Niin, mä en narrannut, kun mä kerron, että täällä on kaikki palvelut lähellä. Tuolla taustalla siintää Espoon keskus, mistä löytyy kaikki. Siellä on iso kauppakeskus Entressä, siellä on terveyspalvelut, siellä on kaikki. Päiväkodit, koulut on tässä ihan vieressä. Juna-asema. Tervetuloa tänne Kirstinmäkeen. Ottakaa yhteyttä.